taas YouTubea. Ei ole tullut pitkään aikaa videota, koska mä en ole ihan oikeasti jaksanut, mutta nyt mä lupaan, että alkaa tulee videota, koska mulla on taas tullut moti aika hyvin ja kuten varmaan ensimmäiseksi te huomattaisiin, että mitä helkuttia. Niin, ihan sama, en mä ole mitenkään MLG Pro, mutta olen silti vähän parantunut Grovessa. Ja ei ole todellakaan tullut videoita pitkään aikaa, koska ei ole jaksanut. Niin se on vähän saatu, mä en ole jaksanut, niin ei ole tullut yksinkertaisesti videoita. Mutta tästä eteenpäin alkaa tulee ihan oikeasti päivä per videota. No en tiedä päivä per video, mutta ainakin enemmän videoita. Koska mulla on aikamoinen siis halu tehdä videota. Niin, se on se sama. Ja jos tulee 10 tilaajaa, niin tulen tekemään joku giveawayn ja niin. Elikkä jos tulee 10 tilaajaa, niin tulee 10 tilaajaspesiaalia. Niin. En mä nyt tiedä. Laittakaa kommentteihin, mitä te haluaisitte ja saa ehdottaa ihan mitä vaan. Niinku kommentteihin, mitä mä teen, esimerkiksi haastevideoita. Teen niinku ihan mitä niinku hulluttomia, antaa mun kaikki kamat sellatti. Koska siis mä olisin niin nuupita, no ihan sama, ei mua sellaista, mutta ei mitään kuitenkaan sellaista ihan mä hullunta, mutta niin. En mä nyt tiedä, mitä pitäisi muuta sanoa. Oho, vähän lakas, mutta ei. Ihan sama. Ja niin. Joo. Eikä todellakin muistakaa tykätä, tilata, kommentoida. Se olisi moi moi moi!